Hei, pistä se paita vielä päällä, aloitetaan tää video. Älä. Noniin. Moroni. Hello. Se oli Sarja Badelson. Kyllä. Ja mikä, kato, uut merchia. Miten me juodaan kesken peli? Ontse. Ollaan Tampereen tenniskeskuksessa. Tats. Kartsalla vielä vähän painaa eilinen talviklassikko. Montako mittukaakaa meni? 2. 2. Oli paha. Oli hauska tapahtuma. Mut joo, Sarja Padeli alkaa. Tänään ollaan jo Tampereella ja 3 tamperelaiset joukkueet vastassa. Että tänään on tiukat väännöt. Tai yksi nokialainen, mutta ei niille. No joo. Kaikilla niillä täällä käytännössä kotiottelut. On joo. Me jouduttiin matkustaa. Tuttu kaava varmaan videolla. Katsotaan vähän miten lähtee pelit menee. Ja sitten höpötellään. Ja tavoite meidän tähän kauteen on totta kai taas nousukarsinnat ja sieltä nousta. Karri oli. Mä olin. Jippe, morjestas videolla. Mä voin tulla tämän videolla, mä tuli katsoa teidän kisalisenssiä. Me voidaan ottaa sen sille, niin on tarkistettu kilpailulisenssit. Ja täällä on kilpailujohtaja. Itse. Toivottavasti ei. Se oli meidän plääni. Joo, okei. Mut tiedetään, Jippe Porissa oli kotosi ja sieltä on tän Tampereella otettu saakeli hyvää työvoimaa. Ei kotosi, mutta ei koto, niin mikä se oli, mistä se oli? Se oli Mäntästä. Mäntän lahja. Ja teillä on sielläkin padelkenttää. 2 ulkopadelkenttää löytyy Mäntän tennispaviljonilta. Tervetuloa kesällä pelaamaan. No niin, me sit ehdottomasti Mänttää kohde. Mistä mä löydän mun kisalisenssin? Suomisportista. Ja sä oot ollut pelaamassa meillä jo Niin, täällä, mä olin. päässyt kisaan jos Tossa. Eli mä oon kunnossa. Mä oon puhdas. Katsotaan täältä vähän vielä. Oho, hallia. Tää on 6 baanaa. ja ei ulkohaku, ei. Huhko onkin kylmä. Se sit on ylhäällä vähän tommosta loungea, lämpää. Katsotaan jos mä tuot vähän zoomailemaan, mä en jaksa nyt kävellä. Tommosta löytyy tuolta yläkerrasta. Ja siellä on meidän hyvä ystävä Arto. Moi Arto! Hämeenlinnalaiset on ihania ihmisiä. Me pelataan muuten itse asiassa sieltä tää seuraava. On Hämeenlinnassa. Ja sitten on kotikisat. Onko me kolmannella porilaisilla vielä joku? Onko herännyt? Onko vielä herännyt? Kyllä herää sanoi pojille, että mä luulen, että mun niinku panostus oli niinku toi uhrautuminen ton takapenkiltä. Eikö? Äijä penäätä. Sarjataulukko 1 piste. Äijä painaa siitä pelkkää kikkiä tänään, niin se on vamos. Jaha. Mutta el problema Pori pääsi todennäköisesti. Joo. Ja golden point. On hyvä. On hyvä. Ja sieltä. Come on jätkät. Come on. Miten eka meni? Mikä tää on? 5-4 häviö. Yli 1 murto. Noittusetti. Noniin, come on siitä vielä. Kaivaa. Just noin, jaksatte jauhaa. Oli aika hienoa. Ei mitään. Täällä on vesi. Sitten vaan kypä taiskaa ja piste kerrallaan, pallo kerrallaan. No panic. Kama jätkät. Onko kerrallaan kotiin? 10 taiska. Ei sä nyt oikein vielä kolmostuva. Törkynen mut tärkeä, hyvä Santeri. Ajoitte rumaa. Joo. Nauraa silleen. Hyvä Santeri, Kamapori, let's go! Niin mä yrittäis katsoa, että oliko pitkään. Se oli yhden tää tulee tää Go sisään. Siis se oli näin lujaa. Niinku kierräminen niin. Oikeesti? Joo, se oli. Sä nauroit sitä. Mä en nauroit sitä.
Ihan oikein. Täällä joku herrasmies homma. Niin, siis joo, mutta kun näyttää just sitä, että laivolla. Hyvä syöttö, Ali! Mitä? Se näyttikin siltä. Oisko se nauhalla vittu? Vähän vittu. Aivan luokan pallo meneillä. Kaikki sä kyllä. Jui. Miksi vielä taas? Oisko jo 4-4? Niin. Hyvin pelaa. Sante sanoi hienosti. Hyvä pojat, kamaa! Ei! 5-7 oli super. Muist video päällä. Ei haittaa. Ja nyt ei haittaa enää. Anna hän. Koripallosta tuttu. Hyvä Santeri, hyvä Toni! Kyllä se oli siinä. Kato vielä. Ei! Kitsa. Hyvä oli. Pidä. Kaha siihenkö lopettaa? Ei. On. Maailman luokka. Ei. Kama jätkät! Hyvä Pori! Yes! Otetaan foto vielä tosta. Hyvä jätkät! Vamos! Otetaan nopea foto kentällä ja sit päästetään seuraava taskiin. Pakolliset Instagram-kuvat. Noniin, yes! Hyvä jätkät. Kyllä, oli tärkeä. Tärkeä piste. No niin. Tatsi vastaan pelattu ja sieltä Tatsilla 2-1 voitto. Santeri ja Toni otti sieltä tärkeä 1 pisteen. Siellä oli Miko ja Iiro hävisi Kypätaiskasta. Minulla ja Viljamille ei mitään saumaa. Ja sieltä. Katsotaan tosta vielä sarjataulukkotilanne. Tässä kohtaa ollaan sarjataulukossa jaetulla ykkössijalla. Vai mitä Santeri? Hyvä meininki. Vähän väsyttää. Ja kartsaa särkee pää. Särkeekö? Särkeä. Pitää taas mennä ottaa niskaa. Ja... Oliko sä Buranan? Otin mä Buranankin jo. Pietari 1 hoitaa. 1 olisi vielä. Ai. Aika voikki jo. Talviklassikko rokottaa. Semmosta se on. Pari minttukaakaa liikaa. Mutta ei oo onneksi pelit jäänyt niistä minttukaakauistakin. Kyllä on pystynyt suorittamaan kentällä. Kuvataanko Bruno tee peli? En mä tiedä. En tiedä kyllä. Jännittää. Jännittääkö? Älä nyt ihan koodia kuvaa sentään. Ai sä. Tarvii oikein miettiä. Millä Arto on mennyt? Vaihtelevasti. Onko tullut voittoja? Oh. Hyvä. On tullut. Mitäs teille? Voittoja ja pari häviöä. Noniin. Semmosta. Mitäs teillä vielä? 247. Nyt vähän. Paha sanoa. Joo. Tsemppiä.
Onko iskussa? Vähän alkaa jalat olleen kippäät, mutta Onko? ihan yhä vielä menee. Siinä on parhaat pähkinät. Mitä löytyy? Näitä suositellaan. Pelkkää sokeria. Jalka liikkuu. Yli siilariikin on. Mut puolet sokeria. 100 grammasta Älä sokereita 35 grammaa. Mut tämmösen 3 pelipäivän niin voi antaa mennä. Niin voi antaa. Mulla on muuten uusi suosikki. Kuivatut mangoviipaleet. Vai? On muuten hyvin. Mitä ne kokeilla? On muuten Se on ehkä hyvin. vähän terveellisempi. No on niissäkin sokeriikin. Niissä. Kuivatut ja kuoritetut. Joo, ei oo kuorutetut. Mitäs jos otetaan vähän tähän mennessä riikäppiä? 6 peliä Ollaan ihan pelattu. tyytyväisiä mun 6 pelattu ja 4 voittoa ja 2 tappioa. Joo, ja ollut niinku ehkä lohko suosikki. Oli 1 vastustaja ja Joo. ei Reepadellakaan niin kyllä mikään Ei huonoa yhtään. Ei. Ylempää keskikastiin, niin Joo. voidaan olla ihan tyytyväisiä mun mielestä. Ollaan. Nyt on vielä viimeinen hyvä sarja, niin Joo, Tatsis tiedettiin, että se on kova ja sieltä onneksi Santeri ja Toni nappasi tärkeä pisteen. se oli ihan hyvä se viimeinen kolmospari, niin Joo, teille voidaan olla ihan tyytyväisiä. ja tekin saitte sieltä yhden erän kaivettua, niin sekin voi olla tasapisteissä sit ratkaisevia. Sen näkee sit. Joo. Nyt hyvä viimeinen. 2-4-7. Vaikea sanoa. En tiedä, ketä vastaan pelataan, mutta kohta se näkee. Joo. Viimeiset 3 pistettä, 3 peliä. Jep. Koitetaan ottaa 3 munaa siitä. Sitten voitaisiin olla todella tyytyväisiä. Joo. 2-1 käy mun mielestä myöskin. Voidaan olla siitä tyytyväisiä. Kyllä. Jasso, päiväpaketissa. Sieltä Tatsilta otettiin käkättimeen 2-1 ja sitten Padel 247 vastaan 2-1 voitto. Miko ja Iiro otti helpo 6-4-6-2 ja Karetsa ja Viljami kynsi sieltä vihdoin sen voito. Oli aika vaikea. Punnertaa. Me joudut 10 Se oli niin saakeli. Lähettiin heti eka 2 gameia. Ei yhtään virheet 2-0 ja murto siihen ja sitten me syöttö ja sitten oltiinkin yhtäkkiä Golden Pointissa ja sitten hävittiin siinä 3 Golden Pointtia ja hävittiin eka erää. Joo, virheitä. Sukellus vai? Joo, 3 Golden Pointtia hävittiin putkeen ja eka erä hävittiin 6-3 ja toka erä alkoi taas hienosti, mentiin 3-0 johtoon siinä yhdellä breakillä ja 2 omaa syöttöä ja sitten alkoi taas lähteä vähän käyrää alaspäin ja oli siinä Golden Pointti 5-2, 5-2 oli Golden Pointti, oma syöttö, mutta onneksi saatiin erä siitä. Siinäkin oli Golden Pointti, ne kääntyi sitten tokas eräs meillä. Ja sitten kymppitaiska oli. Se oli aika sellainen ees taas. Se oli. 6-7 olitte häviölle, se olitte. Joo, ja sitten se oli 7-7 ja Joo. 10-7 sieltä sitten kairattiin tärkeä pojo. Se oli 9 peliä ja Jokainen pari 2/3. Kyllä. Eli 2 voittoa, 1 tappia. Kyllä, eli voidaan olla kyllä tyytyväisiä tähän Ihan viikonloppuun. Pari 9. poissaoloa, niin kyllä Joo. otetaan tää 6/9 ehdottomasti. Kyllä. Ollaan varmaan sarjataulukon 4, ehkä en oo vielä kattonut. Ei, mä sanoisin, että Ei. ykkösiä ei ollut, mä Ei. ollaan 2. No katsotaan. Ai niin, mutta onko se joku toinenkin lohko? Kato siellä on Hause. Niin, ja ketä täällä oli, niin ollaan varmaan 2. Hause on kato kyntänyt. Musta me ollaan Hause ja Tatsi. Kato päivitetään sitä vielä. Tatsi on edellä, juu se oli täällä. Tossa. 4 jaettu. Jaettu 4, joo, Hyvinkää kanssa. Eli Tai onko tää jaettu 2? Jaettu 3. Niin. Hyvinkään kanssa tasois. Kyllä. Mut ne kohdataan sit seuraavalla kierroksella. Siellä kohdataan sit Hämeenlinna ja heti kotimatsi. Ja sit on Hyvinkää ja Padel 9. Ja Hämeenlinna oli ihan varteutettava porukka, kun tänään vähän seurasin. Siellä oli aika tasasta pari kyllä. Joo, Hämeenlinna on 4. sarjataulukossa. Hienoa, ja sitten meillä on ollut paljon muitakin sarjapaljojoukkueita. Nyt meillä on joukkueet ihan hurumykkeet kyllä. Meillä on miehissä 2 joukkuet, niin kuin normisarjapodeissa sitten on sennut. Kyllä. Ja naisia tuli lisää 2 joukkuet ja sitten sennut. Eli niitä on 4 joukkueet Eli meillä on ollut tänä viikonloppuna 5 joukkuet pelaamassa. Niin tulessa. siellä on naiset vetänyt aika hyvin. Kyllä. Siellä on tullut koko päivä WhatsAppi paukkunut, tullut voittokuvia vaan, että laitetaan tohonkin itsellä plop sarjataulukoit vaikka. Niin. Hyvää suorittamista. Hyvä naiset, olemme ylpeitä teistä.
Ja miesten kakkonenkin varmaan yhdellä tappiolla vissiin, jos me nopea katsotaan. Vai häviskö ne? Ne voitti 2 ekaa 3-0, mutta häviskö ne... Ei kun ne hävisi 2-1. 2-1 jo viimeisen. Joo. Eli siellä on sitten sama 6/9. Kyllä. Hyvää tekemistä. Ihan vahva startti siis. Oli. Kyllä, ei voi moittia. Koska Hyvä jatkaa. Koska seuraava Oliko oli? se maaliskuun puolella? Katsotaan sekin vielä. Maaliskuun alku. Maaliskuu 8 ja 9, mutta 8 päivä pelataan. Se on lauantai ja silloin suuntaan Hämeenlinna ja Padel King. Siellä ollaan itse asiassa aloitettu tää meidän vlogaaminen ensimmäinen. Niin, joo. Paluu juurille. Kyltti Poripadelle. Joo, se otetaan Joo. Otetaan se ehdottomasti siihen. Kyllä. Ei mitään, sarjapodelit jatkuu maaliskuussa ja sitten tulee round 2 teille. Kyllä. Ja ottakaa kanavatilauksia ja peukku, jos tykkäsitte tämmöisestä sarjapadel-videosta. Niin, Näitä on nyt uutettu. niin, ja te tuutetaan vaikka ette tykkää. Katsotte jos katsotte. Näitä on kiva tehdä. Otetaan täältä vielä kilpailujärjestäjä. Kiitos Jippe. Noniin. Hyvin hoidettu. Kato, jätti roikkuu. Jätin roikkuu Joo. vielä. Kato, porilaisille porilainen paita. Rattis, tietäjät tietää. Kyllä. Kiitoksia. Hei, kiitoksia.